Tervehdys! Eduskunta se palasi kesälaitumilta ja syyskauden avajaisten kunniaksi. Olemme mekin tulleet tänne tutuille kulmille eduskuntatalon liepeille. Jos ei varastanut Sanna Marin showta vielä SDP:n puoluekokouksessa puheenjohtajaksi valitulta Antti Lindtmanilta, niin täällä eduskunnassa hän kyllä sen tavallaan teki, nimittäin nimitys Tony Blair Instituutin strategiseksi neuvonantajaksi ja siitä seuraava vapautuspyyntö kansanedustajan toimesta nousi tietysti torstaina yhdeksi torstain pääuutisista. Entisten pääministerien kohtalo on ollut sellainen, että aika usein on uusia tehtäviä haettu ja muistetaan, että parikymmentä vuotta sitten Esko Aho haki hänkin vapautusta eduskuntatehtävästä ja sellaisen saikin lähdettyään Harvardin yliopistoon, joten kaiken järjen mukaan myös Marinille tämä vapautus myönnetään, vaikka silloin tällöin vapautuspyyntöihin ei ole suostuttu, jos niiden perusteluna on ollut esimerkiksi jokin sellainen, että eduskunnassa ei voi vaikuttaa tai kyllästyminen eduskuntatyöhön, mutta tässähän on kyse ihan oikeasta duunipaikasta. Ja jos nyt sattuisi käymään niin kurjasti, että Mari joutuisi muuttamaan Lontooseen, niin kyllä siitä hengissä selviää, voin itse vakuuttaa, kun siellä 3 vuotta asuin. Semmoisena pikku vinkkinä, että jos joutuu sinne Tony Blairin vaalipiirin vanhoille kulmille, niin sitä ei sitten lausuta niin kuin kaikki suomalaiset sen lausuvat Islington tai Islington, vaan se on Islington, Lontoon kaupungin osa. Eduskunnan syysistuntokauden avausviikko on mennyt hallituksen yhdenvertaisuus- tai rasismitiedonannon merkeissä ja sen päätteeksi äänestäjät käytetään sitten hallituksen luottamuksesta ja siinä sivussa myös ministerien Purra ja Rydman luottamuksesta, mutta voi olla, että sen jälkeen eduskunta ensi viikolla sitten pääseekin jo niin sanotusti normaaliin päiväjärjestykseen ja arkisempiin askareihin. Näyttäisi siltä, että tuoreimpien kalluppien mukaan kokoomus ja sosiaalidemokraatit olisivat nyt jollain tavalla vakiinnuttamassa paikkansa mielipidemittausten kärjessä, mutta syksyhän se sitten kertoo, että tuleeko tässä muutoksia. Tämän yhdenvertaisuustiedonannon kyljessä hallitus lupasi selvittää holokaustia ja nimenomaan holokaustin kieltämistä. Tämä on sikäli mielenkiintoinen kielellinen juttu, että oikeastaan pitäisi selvittää holokaustin kiistämistä, nimittäin kieltäminen ja kiistäminen ovat kuitenkin eri asioita, ja jos tuo kieltäminen jostain syystä jäisi sitten aikanaan sinne lakitekstiin, niin siitähän sitten varsinainen soppa syntyy, kun joku holokaustin kiistäjä vetoaa oikeusistuimissa siihen, että ei hän ole holokaustia kieltänyt, vaan kiistänyt. Ettei nyt menisi ihan kokonaan tässä auringossa köllettelyksi tämä homma, niin muistettakoon siitä, että tasavallan presidentti Sauli Niinistö tapasi torstain korvalla politiikan toimittajia ja kertoi olevansa huolissaan Ukrainan sodan mahdollisesta eskaloitumista viimeaikaisten tapahtumien valossa. Niinistö käytti sellaista vertausta kuin, että ne, joilla on vastuu tai ne, jotka vastaavat asioista, näkevät joskus asiat aivan eri valossa kuin ne, joilla tuota vastuuta ei ole. Ja tämä on varmasti erittäin hyvä elämän viisaus myös monille muillekin elämän alueille. Mutta nyt aurinko paistaa ja paistaa sen muuten sunnuntainakin, kun Suomi kohtaa täydellä olympiastadionilla jalkapallomaaottelussa Tanskan, että ei muuta kuin lykkyä tykö huuhkajille ja aurinkoissa kelissä nuo Tanskan ruligaanit kumoaa.